No huomenta päin ratsastamme näin. Ja näin täin. Hivittää tolkkoa. Ei se nyt oikein riimannut, mutta ei se nyt ensisijaisesti haettukaan semmoista. Mä oon mahdollisimman kömpely. Minä oon suorittanut nyt nämä arvonnat 30€ lahjakortit 10 kappaletta asian nopeuttamisen merkiksi ja sen myöntämisestä johtuen. Nyt sieltä näkyy ehkä. Tässä on voittajien numerot. Laitan sähköpostiviestit vielä voittajille. Ja jos siellä nyt sattuu, en ole vielä tarkistanut, niin semmonen mikä on tuotepalautus tai ei ole putinumero, niin sitten otan uuden. Mutta mitä tuossa äkkiä kahtoo, niin aika hyvin meni. 10 voittajan tilausnumerot on tuossa. 30€ lahjakortit puutukkuri verkkokauppaan. Napsahtaa sähköpostiin teille koodit, niin että heilahtaa. Semmonen oli nyt tuo kampanja. Ja sitten on tätä kysytty, tätä paittaa, mikä mullakin on päällä, tämä Siprotektionin niin tämmönen näin hieno tuota pitkähelmanen ja pitkähihanenkin tarvittaessa. Siitä on tullut nyt tuota näitä varastoon, näitä tuotteita. Tämä on todella laadukas, tämä ei ole muuten hupiukkojen paita, tämä on hirmu laadukas ja hyvän tuntuinen eikä hiosta ja on laadukas, joko mä sanoisin. Eli se on laadukas, hyvä ja kallis. Eli siinä kaikki niin kuin kolme hyvää ominaisuutta niin toteutuu. Mutta ei se niin hirveän kallis ole kuitenkaan. Sitä ehkä voidaan peruuttaa vähän se. Minä katson nyt minä katson teille tämän maahantuojan sivulta nämä ominaisuudet. Niin olkaapa hyvä ja otottakaa hetki, niin käännetään ja väännetään nämä täältä. Mikä tämä onkaan numeroja miehiä? Tehtaan sivuilta niin periaatteessa S ja 3XL löytyy, mutta tekninen paita ja tuommoiset ominaisuudet, ootakaa minä tulukkaan teille kohta se. Vertaansa vailla olevan mukavien tarjottaa Sio Gold Classic UPF 50+ sertifioitu kangas ja erityisesti kehitetty istuvuus tuohon, ja on kyllä istu. Niin kuin näette, niin istun kyllä. Ja paita istuu päälle. Hyvin evakoi hikoiluja ja nopeasti ja pitää sinut raikkaana ja kuivana ja joskus nuivana. Mikä on erityisen arvokasta työskenneltäessä kuumissa sääolosuhteissa, niinpä. Kuitenkin myös talviaikana näillä T-paidoilla on erittäin mielekäs tarkoitus. Hyvin menne. Ensimmäisenä kerroksena keijusadettakin alla vaikka esimerkiksi. Tai en nyt varmaan talvella lähti sillä laittaa, että tämä ei ihan mennyt joku keijusadettakin ja siihen ensimmäisenä lähtisi alustavasti kuitenkaan laittamaan siihen. 40 asteen pesu. Silittelyn pystyy tehdä yhdellä ykkös lämmöllä. Joo. Keltaista oranssia ja sitten teepaittaa ja katsotaanhan sille semmonen suurin piirtein markkinahinta. En tiedä, olisiko noin 30-500€ sille välille nuo paijat. Karkiasti. Kahtokee verkkokaupasta. Sitten tuli Siprotektionin vöitä. Muuten nahkavöitä. Näillä voit viettää kotona unettomia öitä. Tai tehdä noin röitä. Hieno sarvikohanan kuva siellä. Ja näin on. 125 senttiä on tämä. Ja tulihan sieltä vaikka mitään muuten. Tuli 3XL ja 4XL asti niin kuin sahaturvahousuja. Että nyt on niitä.
Mutta turvakäsineitä ei mennä tulla millään, vaikka uhkailisi kuin niitä, että laittaa. Ei kerta kaikkiaan molempien käsien turva sahansuojakäsineitä, niitä ei tuu. Tätä ohutta takkia tuli, tämä on kiva. Kiva takki passaa, voi et on kiva takki, kun se passaa tuohon näihin flexihoussuihin, näihin 95 euron noin esimerkiksi housuihin. Sitä on nyt hyvästi koko ajan. Mä laitan kaikki nuo koot ja saldot nyt tuota oikein tuota tuonne varastosaat. Sitten tuli tämmönen yhden koon tämmönen vähän niinku no sahaturvahousu tai raivaajahousu. Yksi koko, vähän semmonen lekkinsi tota malli, joku jännä systeemi, se venny ja paukku. Plasmaleikkureita NP60 kuttia tuli myöskin. Tuosta ei ole selvää muuta kuin, että se on sitä alle 100 187 osan työkalupakkia, mikä 10 kappaletta oli tuossa äsken niitä, niin viettiin kaikki käsissä, niin tuli 5 kappaleen perään niitä. Niin samalla hinnalla myyä halavalla. Nuo meni noita dynvöörit. Tuokin on nyt tuo viimeinen kappale myönnys. Siinä oli varastosekoiluheittoja vähän, niin, mutta se jäi, mutta se sitä ei pitänyt ollakaan tätä, että mulla oli 79 tämä malli. Yksi jäi ja pani saldoille, se meni heti. Ja ne nyt on sitten tuota vain jatkossa niin tuota tilaustuotteita. En mä pidä niitä hyllyssä. Enkä etes jouteni vaan myllyssä. Joo, ei tässä tästä myymälän puolelta ei nyt tee mitään muuta tuota hektisempää. Niin kiitos taas tilailuista tuossa 1,5 kukkoven aikana ja laita mihinkä tämä arvonat nyt oikeutti. Siellä oli 350 tilausta sille välille suunnilleen, ketkä sitten osallistui tähän arvontaan nyt sitten. Niin lähetän teille tuota lahjakortit. Puutukkuroinnin verkkokauppa. Sieltä jos ette tiennyt, niin voi tilata kaikkia kätevää. Halavalle ja kalliilla. No niin, tästä pitkähihnaisesta paijasta haluaisin vielä sen verran ihan vaan mainitakseni ohi menneen. Että kun mennään tuommoisiin tikkauksiin, tuommoisiin saumoihin, tuossa on lähikuva, niin se kestää. Tämä nyt on näyttähän tuumista kohti sun kuvattu. Elikkä on meiltu kerta kaikkiaan niin, että kestää niinku väännätystä ja repimistä ja pullistelua, jos lihakset oikein sattuu pullistelemaan siellä paijan alla. Ja vetoketjutasku tuossa, joka sekin on jämäkästi hitsattu siihen. Tuo tietokoneen ruutu nyt ei ole paras mahdollinen kahtua, kun värisee tuossa ehkä, mutta niin tää on 49 euroa tää pitkä hihainen ja lyhyt hihainen vähän halvempi. Samaan tuohon tuotekorttiin laitan nuo molemmat värit, tuon keltaisen ja oranssin paija. No niin, nyt se tuli semmoista aivan huiput tuolta raivaajan tai metsurin suojahousut. Nää on tosi kevyet ja näissä on sahasuoja 20 metriä sekunnissa kuitenkin. Tosi nopea laittaa jalkaa ja karata näistä housuista, mutta yksi juttu näissä on, mikä kannattaa muistaa, että aamulla kun lähtee helmumaan, varsinkin talvipakkasessa näin alustavasti, niin kannattaa laittaa ainakin aluskarsarit jalkaan. Teillä ei aivan niin kuin sillä, että laittaa näitä suorilta jalkaan. Nimittäin täällä ei ole mitään sitten täällä niin kuin takana, moipakana. Eli nämä auki jää tästä näin kätevästi näin. Ja sitten jos hätä on suuri, niin silloin tulee kyseeseen laajutuskuuri. Tai ainakin se, että aukas sen nämä vetokettut täältä takkaa. Nämä on muuten hyvät, niin raivaajille tai kullan kaivaajille. Ihan kelle vaan. Ei ole taskuja täällä vetokettuja eessä mitään. Mutta tosiaan takana on koko lahkeet auki ja niin kuin lakanaksi, että voi vaikka levähellä kesken päivää niin päällä sitten. Yksi koko, sanoisin, että nämä menee M ja vähintään XL kokoisille, eli nämä on tämmöiset vähän leviämmät, niin osuu paremmin näihin lahkeisiin sahalla sitten. 99 euroa on tarjousinta näille. 110 euroa olisi niin kuin semmoinen hyvä myyntihinta, mutta myöhä 99, niin saadaan just rutistettua alle 100. Tässä on mainio
mainio tuota tuote kyllä. Näytetäänpä vähän vielä ennen kuin näitä näkyy ja näistä, niin tuota, tosiaan tämmöiset avoimien ovien päivät on täältä takkaa. Ja melko pitkälle on tuo sahasuoja näissä tänne sisäpuolellekin, että ei ole kuin tämmöinen pikkuinen ohkainen kaitale vain täällä takana, missä ei ole suojaa. Ja vetskari sitten tuolta alhaalta ylös. No, mä näytän nyt tämän takin, näitä flexihousuja mä oon esitellyt joskus aiemmin, mutta sopii tähän alle 100 flexiturvahousuihin tämä takki. 129 euroa maksaa tämä takki. Tässä ei ole viiltosuojaa, mutta erittäin kevyt, hengittävä ja laadukas. Mutta tämä on niinku tumman sininen on tämä sävy ja musta on tässä housussa, mutta että sitä ei huomaa silmällä eikä salamalla kyllä sitä sävyheittoa siinä ja se ei me tässä haittaa. Ihan pikkunen niinku. Mutta näissä flexeissä oli nyt se, että nyt mulla on LK-housut jalassa, niin nämä on isot. Elikkä se on, se M on se. Nämä on pikkusen runsaammat aina niinku numeroa, pykälää isommat aina tämä koko. Niin se vain menee. Mutta tästä olisi tämmönen tyylikäs tota asuste kohtuuhinnan, vähän päälle 200, niin kädet ylös ja antautumisen merkiksi. Ei muuta kuin ostoskoriin nuo tavarat ja kassan kautta kotiin. Saa hyvät ja laadukkaat metsurivarusteet semmoilla hinnalla.